että 11,5 tuntia menisi hehtaarin. Tällä tahilla mitä mä tuotan sahasin, niin no niin, morjesta. Se olisi taas saha tankattuna ja valjat päällä ja aletaan raivata rymmyttelemään. En tiedä kehtaako sitä edes sanoakaan, että tähän aikaan on Savotalle tullut, mutta kellohan on jo 9:30 aika. Toki mulla tuossa pikkusen meni valmistelussa aikaa, minä viilasin tuossa sahaa ja muuten, mutta nyt alkaa tässä sahailemaan. Sammaa varhaisperkausta, mitä tuossa teki aikaisemmin edellisellä videolla, mitä on tästä näitä raivaushommia pulloja. Joo. Mä ajattelin, että kun mulla on vähän nyt tämmönen, miten se sanois, puolinainen päivä. No en tiedä, kyllä tästä tietenkin saattaa ihan täystyöpäivä tulla, mutta tehdään semmonen, kun mä viime videossa puhuin siitä taimikon hinnoittelusta ja sitten, että kun täällä tahtoo olla vähän semmonen mentaliteetti minusta mettäalalla, että kaikki pitäisi saada ilmaiseksi. Tai mielellään vain sillä Kemera tai Metka-tuella, mitä nyt milloinkin maksetaan, niin kaikki tämmöiset hoitotyöt pitäisi saada niillä tehtyä. Niin. Mä ajattelin, että tehdään semmonen demonstraatio nyt, että paljonko tämmöisestä taimikosta, käydään tuossa kohta kävelemässä, niin vielä pikkumutka ennen kuin ollaan sahaamaan. Että paljonko tämmöisestä pitäisi niin kuin oikeasti maksaa? Hehtaarihinta, hehtaaritaksa. Minunhan on se helppo nyt tehdä tässä, kun katsotaan tätä karttakuvaa. Näkyykö tuo kartta tuossa? Noin. Tuossa olemme me tuossa sinisen pisteen luona. Ja tästä sopivasti kiertää nämä, tai tässä on tämä ojat tässä nyt niin kuin sillä, että rajaa mukavasti tämmöisen sopivan alueen tuohon. No, ei me tuota tarvita. Sopiva alueen rajaa nuo ojat. Niin raivataan tämä alue tuosta. Katsotaan paljonko siihen menee aikaa. Ja mä yritän tehdä sen nyt sillä lailla, että niin kuin minä tekisin normaalisti. Elikkä tankillisen sahaan, tuun tankkaamaan, otan pikkusen juomista, purasen leipäpalasen, koska minun mielestäni pitää niinku tavallaan siinä ottaa siinä. Se on niinku semmoista normaalia työn, ei pitkiä taukoja, ei semmoisia niinku ylipitkiä taukoja ei tietenkään, mutta semmoisella normaalilla työn tahilla teen. Elikkä saattaa olla, että siinä tankillisen aikana 3-4 kertaa pysähyn, käytän sahan sammuksissa ja pois valjaista ja pikkusen aikaa niin pyörittelen käsiä. Semmoisia mikrotaukoja pidän, koska minusta se, niin kuin, se parantaa sitä jaksamista siinä ja siinä työn aikana. Ja, niin, eli en niin kuin, kiirehi mitenkään, teen normaalilla tahilla. Minä en ole mitenkään niin kuin, hirveän tehokas tuossa raivaamisessa, löytyy varmasti paljon tehokkaampia, mutta mä veikkaan, että en ole kyllä hittainkaan. Eli aika lailla saadaan varmasti semmonen niin kuin hyvä keskiarvo. Miten niin kuin keskiarvollinen metsuri tekee, paljonko tulee työjälkiä päivässä. Sitten voidaan sitten laskea, kun me pystytään mittaamaan kartalta tämän alueen pinta-ala, niin voidaan sitten laskea, että montako työtuntia menisi niin kuin hehtaaria kohden tämmöisessä taimikossa. Ja paljonko se paljonko se, niin kuin se hehtaarin tekeminen ja paljonko se hehtaaritaksa pitäisi olla. Että sitten yritykselle jäisi se pikkusiivu katetta, yrityksen voitto-osuus, yrittäjälle palakka
tai sitten työntekijälle palkka. Niin näitä voidaan sitten laskea siitä, kun saadaan semmonen. Ja samoin sitten voidaan laskea, että tuossa mitataan poistumaan tästä alueelta, että paljonko tästä nyt niin kuin lähti poistumaan hehtaaria kohden, semmoinen hehtaarikohtainen poistuma niin kuin tältä osiolta, niin sitäkin voidaan sitten peilata siihen, että mikä se on se tälle poistumamäärälle, niin mikä se olisi se niin kuin järkevä hehtaarihinta sitten tehdä näitä. Jos ei tuu mitään vastoinkäymisiä, sahasärryt tai muuta, niin kokeillaan tehdä tämmönen. Mä veikkaan, että aina noin 3 tankillista tähän menee tälle alueelle. Niin. Tässä ollaan nyt ensimmäisen ojan kohdalla. Tässä on ensimmäinen oja tässä ja sitten tuolla vähän matkan päässä tuolla, niin siellä on toinen oja. Mutta joo, kokeillaanpa tehdä tämmönen tärräys tällä kertaa. Ja joo, käydäänpä katsomassa vaan ensin tässä. Tässä on tämmönen välioja, tätä ei ollut kartalla tätä ojaa, eli tämä oja, se on tuolla sitten seuraava oja on se meidän rajaoja tälle alueelle, mutta tämmöstä koivuvitelikkoa, missä on tämmöstä 2 metristä vähän alle 6 no tuossa on reilu 2 metrinen, mutta sitten pääsääntöisesti näyttäisi olevan, että ne on vähän alle 2 metrin nämä istutuskuuset täällä. Luontaisesti syntynyttä koivua ja sitten jonkun verran luontaisesti syntynyttä mäntyä täällä on seassa. Niin tämmöstä lähdetään nyt tästä painattamaan ja katsotaan, että kauanko mulla menee tässä alueessa, mitataan pinta-alaa. Lasket käydään mittaamassa poistumaa sen jälkeen ja ruvetaan laskutoimituksia sitten tekemään. Ei muuta kuin duuneja. No niin, eli nyt alkaa duuni. Kello on, näkeekö, 9.45. Saapa nähdä miten meillä käy. Tässä nyt, että kerkeekö tätä koko aluetta sahata ja miten menee, mutta tuossa illalla vähän menoja, niin, tai iltapäivästä myöhällä iltapäivällä, niin pitäisi yrittää kerätä sinne. Mutta ei muuta kuin hommia. Saha on tankattu ja
Se ensimmäinen tankillinen on sahattu. Kiersin tuon alueen ympäri ja nyt pitää ruveta tankkaamaan. Ja tuo oli semmonen taktinen virhe tässä, että lähdin tätä puolta tätä sarkaa menemään. Kun tuo tuuli tulee nyt tuolta, niin tuuli tuulee tuosta suunnasta, eikö tuonne päin, niin sehän nyt sitten kaikki pyrkii kaatumaan tuonne tekemättömän taimikon puolelle. Hiastaa vähän sitten seuraavaa vetua tuonne. Mutta sitten mä hoksin, että mäpä kierränkin tuon ympäri tuon läntin. Pääsee nyt sitten, kun lähtee tuolta reunasta menemään, niin saa kaataa niinku tuulen kanssa tonne. Tuuli auttaa tuossa kaatamisessa ja kaataa tonne niinku jo sahatulle taimikon puolelle tuon. Sitten kaataa. Tää kaatuu helpommasti. Joo, melko lämmin keli. Ja piru, mikä tämä ei mäkäräistä eikä sääskiä, vaan kärpästen invaasio. Täällä on ihan hirveästi kärpäsiä. Hei, joo, ei siinä mitään. Tää pitää tankkaustauko ja näpätä vähän juomista ja pikkusen kolmioleipää ja sitten lähteä painottamaan. Ja vartili 11 kello, eli 1,5 tuntia meni tankillisessa. Jees.
Tankataanpa tankki täyteen taas. Jaa, menneeköhän tankillisella tuo se loppu läpi. En tiedä. Huhhuijakka. Jäi sinne tippa vielä bensaa jäi, mutta oli vähän niinku arvio, että olisiko se loppunut, mutta ei se ihan loppunutkaan. Helvetit on hirveästi, anteeksi, helkkariat on hirveästi kärpäsiä. Mistähän nämä? Muutamia sääskiä sitten kanssa. Katsotaanpa minkä verran tässä olisi sitten vielä jäljellä. Jos tommonen, mitä tämä olisi leviä tämä suikale? Kato, arvioijaanpa se vaikka se voisi alkaa tästä tuo reuna ja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alle 10 metriä leviä suikale. Tässä nyt olisi sitten vielä tekemättä tätä aluetta, mistä nyt... Joo. No niin, nytpä se olisi sitten tämä alue valmis, minkä mä tuossa kartalta näkin, eli tämä ojien väli tässä. Katsotaanpa sitten tuossa sisätiloissa tietokoneen äärellä, että paljonko tämän pinta-ala on. Ja kello on nytten tasan 14.00. Elikkä miten mä aloitan? No, se voidaan katsoa tuosta videolta. Eikö se ollut 9 jäljestä aamulla? Nyt on 2 aika, niin 4 tuntia, 3 varttia suunnilleen. Noin. No, tarkistetaan videolta. Meni tähän aikaa. Nyt voidaan sitten ruveta laskemaan sitä, että paljonko hehtaarihinnoittelussa tälle voisi olla tämmöiselle työlajille. Tämmöiselle työmaalle, tämmöiselle taimikolle. Semmosta. Eipä siitä. Leikataan tietokoneen äärelle. Näin. Noin. Hypättiinkin tänne toimistoon. Minun studio. Varsinainen studio. Niin. Ruvetaanpa nyt katsomaan ja puhua vähän rahasta. Elikkä siis, mehän oltiin nyt raivaamassa tämä läntti tästä näiden ojien välistä, niin tehtiin tänään tuolla. Raivattiin. Ja tuossa nyt mittasin tuolta karttapaikkasovelluksen kautta tuon pinta-ala, eli 3744 metriä. Eli pyöriästi 0,37 hehtaaria tuli sitä pinta-alaa. Tätä ihan kynäpaperia ylös tuohon. 0,37 hehtaaria. Ja aikaahan mulla meni, minä lopetin kello 14 ja aloitin 9.45. Ja minä pittiin siinä aikana 2 taukoa, mutta ne tauot ei ylittänyt 15 minuuttia kyllä varmastikaan per tauko, että minä niin lasken tehollisen työaikaan, koska keskimääräisesti siinä kuitenkin aina tulee taukoja, että koko aikana pysty kuitenkaan painattamaan laikka punaisena, niin 4 tuntia ja 15 minuuttia. Laskin tuohon tietokoneelle, niin miten me nyt lasketaan, että
paljonko meillä menisi hehtaarissa aikaa. Meidän pitää muuttaa ensinnäkin tuo 4 tuntia 15 minuuttia minuuteiksi, eli sehän olisi silloin 4 kertaa 60 on 240 minuuttia, eli 255 minuuttia on tuo aika, mitä tänään tehtiin töitä. ja sehän menee sitten sillä, että me jaetaan tuo 255 minuuttia, jaetaan tuolla tehdyllä pinta-alalla, joka oli se 0,37 hehtaaria. Saadaan hehtaarin kulutetuksi kuluvaksi ajaksi 689 minuuttia. Ja paljonko se on tunteina? 689 jaetaan 60, niin saadaan, että se on 11,48 tuntia, niin se olisi silloin 11 tuntia ja 30 minuuttia, eli 11,5 tuntia pyöriästi tulisi sille, paljonko menisi hehtaarille aikaa. No mikä se on sitten se, mitä se pitäisi olla sitten se tuntitaksa? Periaatteessa jos niin kuin ajatellaan, että yrittäjä hinnoittelee omaa työtänsä, niin se ei koskaan, aina pitäisi hinnoitella se oma työnsä sen mukaan, miten se maksaisi työntekijälle palkkaa. Eli siinä juoksussa niin kun ajattelisi, että no mun mielestä metsurin ei saisi lähteä alle 20 euron tunti, mutta Tessin mukaan se varmaan se 15 euroa. Mä en muista ihan ulkoa noita työehtosopimuksen mukaisia palakkoja, mutta ajatellaan, että vaikka se 15 euroa tunti olisi se tuntipalakka sille metsurille. Eli 15 euroa tunnissa. Ja no sittenhän siihen tulee sitten nuo lakisääteiset maksut. No vaikka nyt ei jos yrittäjä tekee itse sen työn, niin sehän ei tarvitse maksaa noita työeläkemaksuja ja muita työnantajamaksuja, mutta mun mielestä se mun mielipide on se, että yrittäjän täytyy aina laskea sen mukaan se tuntivelotuksensa, että se aivan kun se palkkaisi siihen ulkopuolisen työntekijän. Ja me ollaan käyttänyt, en tiedä pitääkö tämä kuinka paljon kutisa, mutta mä luulen, että se on aika lähellä, jos me lasketaan se tuntipalkka kertaa 1,8 suunnilleen. Siihen me lasketaan lomarahat, lomakorvaukset ja sitten nuo työeläkemaksut ja muut kulut. Plus sitten sille työntekijälle pitää tuo työterveyspalvelu, mutta se ei tietenkään aina työtuntia kohti ole niin se kustannus niin iso, että se voi ottaa jollakin 0,1% tai jollakin pienellä osuudella siihen, mutta jos otetaan karkeasti 15 euroa tunti ja se kerrotaan 1,8, niin saadaan 27 euroa. Eli se työntekijän kustannus on 27 euroa tunnissa. Siihen lasketaan saha. Ja olikohan se, jos se työntekijä tekee sen omalla sahalla sen työn, niin sillähän maksetaan silloin tuntiperusteinen sahakorvaus, tai sitten se jyvitetään, jos on urakkapalakalla, niin se jyvitetään siihen urakkapalakkaan se sahakorvaus. Mutta nyt me lasketaan tuntipalkan mukaan, koska se työntekijänhän pitää, jos se on urakkapalkkauksella, niin sehän pitää sillä normaalilla työtahilla niin kuin pystyä vähintään siihen ansiotasoon, mikä sillä olisi tuntipalkalla tehdessä. Eli jos se normaali tahti ja saha raivaa menemään, niin sen pitää tehdä sitä jälkeä pystyä tekemään sitä jälkeä niin paljon, että se saa vähintään sen verran, mitä se saisi normaalisti. Sitten samasta raivauksesta, kun se menee siellä metässä niin kuin tuntipalkalla. Ja sitten jos se pystyy lisäämään sitä tehoa, niin se urakkapalkkahan tarkoittaa sitä, että se pystyy tekemään lyhyemmässä ajassa
isomman alueen, jolloin se saa vähän paremmin palkkaa, mutta sillä normaalilla työtahilla sen pitää pystyä siihen noin 15 euron tunti palkan. No, tää oli tämmönen välihuomio. Eli nyt ollaan siinä, että se työntekijän kustannus on 27 euroa tunnissa plus sitten, no lasketaan 5 euroa sahalle tuntia kohti. Eli päästään 32 euroa. 32 euroa. Ja mikä sen yrittäjän tai yrityksen kate voisi olla? 10% on aika pieni. Lasketaan 20% vielä katetta siihen. Kertaa 1,2. No päästään 38 euroa 40 senttiä tunti. Siinä on sen 20% katetta, siinä on sahakustannus, siellä on työntekijän palkka. No, meillä vielä puuttuu siitä on matka. Mulla meni tuonne kohteelle noin, se pitää sitten, jos siinä on kokonaisurakkaa kun lasketaan, niin siihen pitäisi myös niin kuin laskea suunnilleen, että montako kertaa joudutaan ajamaan sinne työmaalle, paljonko tulee polttoainetta, ajoneuvokuluja, paljonko siihen menee työaikaa siihen sinne kohteeseen siirtymiseen, niin se pitäisi pystyä laskemaan myös siihen kokonaisurakkaan sitten kun lasketaan. Mutta nyt tämän asian selventämistä, tai niin kuin, ei meidän liian vaikeaksi tätä, vaan pistetään se, otetaan vaikka sillä 2 eurolla huomioon tuohon 38, niin pyöristetään siihen 40 euroon tunti. Mikä nyt pitäisi olla mikä se pitäisi olla, jos tuntitöinä tehtäisiin, niin se laskutus. Niin siinä on sitten työntekijäkustannukset, siinä on sahakustannukset, yrityksen kate ja sitten vähän otettu huomioon sitä autoa. 40 euroa tunti. Ja sitten, nyt me laskettiin tuossa, että se suunnilleen se yrityksen tuntipeleutus pitäisi olla se 40 euroa tunti, alvi 0, että se olisi jollakin tavalla kannattavaa se. Eli se on niin kuin vähintään se 40 tuntia, että se olisi niin kuin jollakin tavalla kannattavaa se yrityksen toiminta, se pystyisi maksamaan palkan työntekijälle, tai yrittäjänkin pitää sitten pystyä saamaan itsellensä palkka. Ja sitten jää yritykselle katetta, vähän ajoneuvokuluja, mitä meillä vielä puuttuu, en hoksaa, mutta näillä, ja me laskettiin tuossa äskettä, että 11,5 tuntia menisi hehtaarille. Tällä tahilla, mitä mä sahasin, niin 11,5 tuntia menisi hehtaarille aikaa. Niin lasketaan nyt vaan tuosta, että 40 euroa kertaa 11,5 tuntia, niin 460 euroa hehtaari. Mikä nyt ei minusta ole mitenkään älytön taksa. Se on aika lailla, olisi niinku semmoinen järkevässä mittakaavassa tuolle taimikolle, tuolle tiheydelle. Ja se mikä meillä nyt unohtu, harmittaa nyt, kun en muistanut sitä, että mä aikoin laskea mitata ne poistumat, että olisi pystynyt peilaamaan taksaa siihen poistumaan. Että miten se vertautuu siihen, että paljonko tuossa tuli että minkälaisella poistumalla niin tehdään, pystytään tuommoiselle ajalle. No, 460 euroa hehtaari. Aika kohtuuhinta. Mun mielestä jos niin maksasin, jos olisin metsäomistaja, niin maksasin ihan mielellään. Mutta toki sitten tuossa nyt voisi olla se, että meidän pitäisi vähän ottaa laajempi otosta. On kuitenkin tämä kuvio. Tämä taimikko on 3,4 hehtaaria. Pitäisi ottaa vähän laajempi otos tosta, jos me ruvetaan laskemaan sitä tulle kokonaisuudelle sitä hintaa, että ehkä sillä menisi se 500 euroa hehtaari sitten se taksa. Tätä mä niin tarkoitin sillä, että
Mä en ymmärrä niitä yrittäjiä, jotka tekee sillä läpi hinnoittelulla kaikki. Siis tämänhän kaikki sillä 350 € läpi hinnoittelulla kaikki mahdolliset. Tämäkin on kohtuullisen hiasta, mutta ei se tällä nyt ehkä jollakin tavalla voisi jäädä jotakin tähän taimikkoon, niin kuin voisi siellä palkkaa ja ehkä, no eihän tuosta nyt niin kuin firmalle hirveästi, mutta jos se yrittäjä teettää sen työntekijällä tuon taimikon niin sillä 350 hehtaaria, niin ei ehkä tarvitsisi maksaa omasta pussista niin paljon. Voisi pystyä sillä laskutussummalla maksaa sen palkan sille ja sivukulut sille työntekijälle. Ei, siinä pistäkää kommenttia ja kuulostaako tuo järkevältä tämmönen. Mitä tätä mieltä? Koska mun mielestä metsäalaa vaivaa nykyään tällä hetkellä se, että ei haluta maksaa työntekijöille. Ei kirotaan sitä, tai valitetaan, että ei ole työntekijöitä, ei saa työntekijöitä. Mutta kyllä se on siellä maksajapäässä, siellä asiakkaassa se vika, että tänne ei saa, tai ei suomalaiset ihmiset lähde mettään raivaamaan. Kyllä mullakin on tippu huomattavasti raivaushalut siinä, kun rupesin miettimään, että paljonko mä pystyn maksamaan itselle palkkaa tai paljonko mä pystyn tai pystyisin, eihän mä päivätyökseni koskaan tehnyt tätä, mutta olen tehnyt sivutoimisesti yrittäjänä ja sitten rupesin miettimään, että no jos alkaisi tekemään kokopäiväisesti ihan oikeasti tekemään metsänhoitoa, raivaussahatöitä, niin rupesin laskemaan sitten paljonko pystyisi maksamaan palkkaa, niin kyllä ne tipahti ne työhalut. Paljon paremmin minä tienaan tuolla ambulanssissa ensihoitajana tästä. Ja tämä on mukava tämmöinen sivuharrastus. Tästähän tämä on mulla tämmöinen tuttavan kanssa tehty vaihtokauppa, että mä teen tämän taimikon pienellä korvauksella ja ollaan vaihdettu vähän palveluksia, mutta on toki niin kuin raha eteen raivannut ja tehnyt taimikonhoitotöitä ja muuta metsänhoitotöitä, niin kyllä se vaan siinä rupesi mietityttämään sitten, että en mä pystyisi maksaa itselle semmoista palkkaa, mitä mä haluaisin saada yrittäjänä. Koska aina täytyy muistaa se, että yrittäjän mun mielestä pitää tienata aina paremmin kuin työntekijän. Eihän sillä ole mitään järkiä sitten. Jos mä tienaan, heitetään nyt hatusta vaikka työntekijänä 50 000 € ja mä alan, no tietenkin jos on paska työ, että sitä nyt ei vaan niin jaksa, niin voi pienemmälläkin palkalle hypätä. Mutta jos mulla on semmoinen työ, että mistä mä tykkään, mä saan sitten vaikka 50 000 € vuodessa palkkaa, niin kyllä mun pitäisi pystyä, jos mä alkaisin yrittäjäksi, niin kyllä mun pitäisi vähintään 60 000 pystyä nostaa itselle palkkaa sitten firmasta vuodessa. Tietenkin, jos mulla olisi semmoinen paskatyö, mistä mä en tykkäisi ollenkaan, mua vituttaisi joka aamu mennä töihin, niin voisin hypätä pienemmällekin palkalle. Ja toki täytyy tietenkin aina muistaa se, että onhan siinä yrittämisessä ja siinä se oma vapautensa, mutta on siinä myös sitten vastuussa kaikesta tekemisestään. Että sillä niin kuin mielenkiintoisia kysymyksiä miettiä ja pohtia noita juttuja, että mikä se on tässä maailmassa kannattavaa, vai onko se mikään kannattavaa, kannattaisiko se vain niin kuin maata sohvalle ja katsoa YouTubesta videoita. Mutta eipä siinä. Oliko tämä teidän mielestä järkevää pohdintaa, mietintää, muuta? Pistäkää kommenttia tonne kommenttikenttään alas ja edellisen raivausvideon mä pistän tuohon, nyt näkyy varmaan tässä tai tässä näin, jommassa kummassa puolessa tuossa, niin
näkyy, niin klikatkaa, katsokaa, käykää katsomassa, että mistä tämä ponsi tälle videolle lähti. Ja palataan taas sitten seuraavalla videolla. Moro!